No mutta hei, oikein hyvää perjantaita kaikille. Tänään taas tuttuun tapaan kuvakauppaa. Meillä on täällä tänään Fume ja Tisu. Eli Tume ja Fisu. Tässä kuvassa saat Tume näyttää kuinka pitkä pe... Okei. No niin, mitäs mä oikein keksitän tälle? Tume. Noin. Otetaan tästä toinen Tume. Tumeception niin sanotusti. Meillä on tässä Tume, joka pitää käsissään Tumea. Tämä on hyvin mielenkiintoinen alku, josta mä en kyllä enää osaa mennä eteenpäin. Okei, mä en nyt tiedä, mä... Mitä? Noin. Noin. Nyt mä keksin, mitä tää tarvitsee. Näin. Näin ikään. Meidän täytyy vielä levittää. Anteeksi Tumen, naamasi ei ollut tarpeeksi leveä. Mitä? Tää on niin outoa taas. Mitä ihmettä? No niin, nyt tulee varmaan ehkä oudon juttu, mitä mä tuun ikinä tekemään, mutta hyväksytään. Tää on niin outoa. Mä tiesin, että tää menee taas tähän. Oikeesti. Mä en voi käsittää, millainen tästä tuli. Se olisi kuvakauppa video ilman hävytöntä partaa. Okei, täällä on bilekäsi. Noniin, siinä on meidän ensimmäinen Tume, Mr. Bilekäsi. Kertokaa kommenteissa, mitä pihditte. Siis tää on jotain niin törkeetä. Siis mikä tää on? Mun luomus, kauheeta. Huomaa, että niinku aluksi ei tuu mitään ideoita, mut sit kun pääsee vauhtiin, niin ei pysty enää lopettaa. No mutta, seuraava. Eli Fisu. Otetaan Fisusta tehdä vähän Paavo Pesusien näköinen. Kauhean low resoluutio kuva, mutta ei se mitään. Kyllä me pärjätään tän kanssa, kyllä me pärjätään. This will do. Noin. Kauhe. Tääkös... Laitaanko mun niinku kulmakarvat näiden päälle vai? Kyllä mä sanon, että ne laitetaan tohon alapuolelle. Varjostusta, tai valotusta itse asiassa lisää. Ei, se tulee vaan punaisempi. Okei, mitä me tehdään näiden etuhampaiden kanssa? Saadaan me tästä tota... etuhammas talteen. Koitetaan tehdä näin tästä suusta vähän eri muotoinen. Saatais, kun me onnistuu. Tästä paljon iloisempi. Tai no, tää nyt on aika iloinen, mutta... Paavo Pesusieni iloisempi. Isompi ja... sitten käyristetään sitä. Kauheen näköne! Hui! Ihan huikea. Tästä hampaa voi ottaa nyt tosta. Ton, että tästä tulee oikein kokoinen hammas. Sitten, mitä me halutaan, on... tehdä tästä... hammasrivistä epäolematon. Ei vaan olematon, koska epäolematon on niinku double negative, eiks vaan? En mä tiedä. Mitäs me tehdään se? Tehdään näin. Noin. Hampaat hävii oikein... oikein hienosti siitä. Kauheen näköne! Ihan kauhea. Okei, no niin. Noin, sitten uudestaan. Näin. Tää on siis pelottavan näköinen. Anteeksi, jos jollekin tulee pahoja unia. Kauhea! Ihan kauhea oikeesti. Mut silti niin hyvä. Siis silti niin hyvä. Nenästä ylöspäin. Noin. Kauhea! No niin, sit vielä äkkiä. Ihon väri keltaiseksi. Me ollaankin jo voiton puolella. Ok, tästä tulee kyllä pahoju, niin sit ihan jokaisen törkeen näköinen, mutta ei se mitään. Mun mielestä se tuli oikein mukavan näköinen. Ei yhtään pelottava. Sit Paavo Pesu on tommosia täpliä, nyt pistetään tähänkin täpliä. Noin. Tää on ihan sairaan pelottava. Okei. Toi tulee kyllä ihan jokaisen uniin sitten. Niin sata varmasti. Mutta hei, kiitos kun katsoitte. Tässä oli tän perjantain jakso kuvakauppaa. Näitä ei ehkä ihan joka perjantai tuu, mut jos kuvakauppaa tulee, niin se on perjantai. Tää on kyllä niin kauhea. Teisin mitä. Nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte ja se on moro.